huomenta! Minulla itselle aamupala on se kaikista tärkeä ateria, mitä koko päivässä on, ja siitä syystä me panostan siihen niinku ekstra paljon sille, että on kaikki hedelmät ja on kaikki levitteet ja kaiken maailman vimpstakkelit siinä sitten. Mulla on nykyään tullut tämmönen tietty rutiini siitä, että mitä me paan aina leivän päälle, ja tää guacamole on ollut mun niinku ultimaattinen lemppari jo jonkun aikaa, eli tää on käytännössä vaan tällaista avokadolevitettä, ja sen lisäksi sitten tuorekurkkuu ja vähän kasvis, joka ei näytä kyllä kasvisleikkeleeltä, mutta kasvismakkaraa se on. Aamuun kuuluu myös tietty vitamiinisatsi, B12 ja magnesiumia ja B-vitamiinia, ja minä yleensä tykkään nautiskella minun aamupalaa silleen rauhassa, että me lueskelen vähän somejuttuja ja katon snappeja siinä, ja sitten me lähdenkin jo töihin. Tuliko sinä tässä kuormassa sipuliin? Joo. Kello on nyt 8 ja mä syön ensimmäisen välipalan. Aamukahville. Onko se mieleen? Haluat seteitä? Joo. Ja tässä mokkapaloja? Joo. Meillä oli lauantaina krapula, niin meillä ei voi mokkapaloja, mutta kaikki on melkein syöty jo. Onpa hyvää. Eikö ookin? Huomaako, että on vegaanista? Eipä juuri. Tänään meillä jonkin sorttinen tämmönen kuoppien tyhjentelypäivä, eli mä ajattelin tehdä tällaista massaman karritahnasta, joka on siis oikeasti aika tujua tavaraa. Et jos olet kokeilemassa etkä tykkää tulisesta ruoasta, niin en välttämättä suosittele. Mut niin, tuosta ajattelin tehdä sellaista karria, jossa on kikherneitä ja jalotofua. Ja sit mä ajattelin tunkea sinne vielä tämmönen surullisen basilikan lopun, mikä on täällä pussissa, koska tää todennäköisesti olisi huomenna jo kuollut. Pakko hyödyntää jotenkin. Viime kerralla kun mä kävin kaupassa, niin mä ostin testiin tällaista Pauliinuksen superriisiä, jota siis mun työkaveri suositteli, ja kun on tämmönen mainoksen uhri, niin mä ajattelin testata. Tää kuulostaa ainakin ihan superhyvältä, kun tässä on kaikkea punaisia ja ruskeita raakariisejä, vihreitä linssejä, kvinoa ja kurpitsan siemeniä. Minusta on ihana, kun voi napostella niitä viinirypäleitä samalla kuin kokkaa, niin ei pääse verensokerit liiaksi laskemaan silleen. Meanwhile. Se on jännää, että yleensä tosi moni ajattelee, että jos on leipuri, niin sit automaattisesti ihan älyttömästi napostelee ja syö niitä herkkuja, mitä tekee niinku töissä. Kun minulla oikeastaan se menee ennemminkin silleen, että vasta sitten kun mä pääsen töistä, niin me rupean sitten herkuttelemaan syömään kaikkea pullaa ja piirakkaa. Töissä ennemminkin sitten vaan ajattelee ne jutut, mitä tekee, niin kuin vaikka jotkut peltipiirakat ja tällaiset, niin ne ajattelee semmosina esineinä jollain tavalla, että niitä ei ajattele semmosena syötävänä asiana. En tiedä mistä toi johtuu, mutta minä uskon, että tuo on aika yleistä jollain tavalla. Mitä tänne tofulle on tapahtunut, kun tää on tämmönen löllö? Ei, mitä helvettiä, kattokaa! Eihän tämmöistä tofua voi kuutioida. Et haluu. Kylläpä harmittaa, kun tää tofu oli tämmöstä ihan ihmessötöstystä. Nyt tästä ei tuu semmoista täydellisen näköistä aasialaista ruokaa, tästä tulee tämmöstä tofumokkelia. Mä muistan jotenkin tosi huonosti juo aina vettä, mutta mä yritän peisata sitä sillä, että tää kuppi on tämmönen hervottoman kokoinen, niin sit muistais juua jotenkin paremmin. Me on siinä mielessä vissiin vähän erilainen ruoanlaittaja, että yleensä ihmiset tekee hirveästi ruokaa sille, että ne seuraa hirveän orjallisesti jotakin reseptiä. Ja minä on taas itse semmonen, että minä tykkään kokata ihan fiiliksellä ja siis puhtaasti silleen intuitiolla, että mitähän tänne voisi laittaa, ja sit minä kokeilen kaikkea ja jotkut yhdistelmät toimii ja jotkut taas ei, mutta en minä yleensä ikinä katso mitään reseptiä oikeastaan mihinkään. Minä olen kanssa miettinyt, että minä haluaisin joskus ruveta uudestaan pitämään sellaisia niin live-kokkikursseja täällä Joensuussa. Eli siis sille, että minä opettaisin niin ruoanlaittoa tai leipomista tai jotakin vastaavaa. Mehän pidin itse asiassa sellaisia kursseja silloin, kun me oli jotakin 18-20. En ihan tarkalleen itse asiassa muista edes, minkä ikäisenä, mutta siitä on oikeasti ihan sikaa monta vuotta jo aikaa. Sitten mulla tuli niinku työt ja arki siihen väliin ja sitten se vähän niinku jäi. Mut nyt olisi tässä semmonen kiva drive, niin voisin taas ruveta opettamaan. Mut mikäli sä oot Joensuusta ja sinne oikeesti kiinnostais tollanen Lapachen kokkikoulu, niin pistä ihmeessä kommenttia tonne alaboksiin, niin me sitten tiedän, että kannattaako myös harkita tällaista.
Niin, ja jos sinua muuten kiinnostaa semmonen ruoanlaittokurssi, niin olisi kans kivaa tietää, että mistä aiheesta sinä haluaisit minulta opetusta. Että olisiko se enemmän niinku ruoka vai joku leivonnainen vai kaikki yhdistettynä. Nyt seuraa tärkeä osa ruoan valmistusprosessia, nimittäin maistaminen. Niin yleensä tässä käy sillä, että koska me en jäähdyttele tätä, niin minun suu pallaa pahemmanpuoleisesti. Ja sit me en maista enää sen jälkeen yhtään mitään. Jos ei ollut muuten resepti tähän kasvisruokkaan, niin minä laitan sen tonne kuvauskenttään, niin sieltä pystyy käydä nappaamassa talteen. Kotivaatteet on kyllä niinku parasta ikinä, tämmöiset löysät ja isot jättiteepajat. Njam, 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 njam. Oli kyllä niin hyvä, että me halusin vielä santsata. Mä silti siivonaa kaikki lelut täältä pois. Me ollaan tää päivä yritetty Peten kanssa pähkällä, että miten me saatais tänne takkahuoneessa lisää valoa, kun nämä valot, mitkä tiellä tällä hetkellä on aivan sysipaskat. Ja siis tää ringlaitti on tällä hetkellä minun niin kuin kuvaus / myöskin työskentelyvalo, että ei tää nyt oikein semmonen niin kuin tietokonetyöskentelyvalo oikeesti edes oo. Siellä on kyllä niitä 4 maltaisia valita sieltä varmaan ota. Mielestäni se oli niin hieno, se oli semmonen pyöreä. Haluatko nami? Iskä oli ostanut minulle tämmösen ihan muoliman hienoimman muumimukin yllätyksenä. Paras iskä. Turhaama sanastaan stadium eikä stadium. Mutta mulle se on stadium. Stadium. Ei vittu, paras. Oliko se upotettua vai ei? Ei oo. Noniin. Pitäisikö se olla? Ei kun just ajattelinkin, että varmaan parempi laittaa, ettei tarvitse niinku ruuvata tuo koko sitä reikkäkattoa. Tässä alkaa tuntua, että me en varmaan enää tänään syö hirveästi mitään. Korkeintaan juon vettä. Että tämmösiä eväitä mie yleensä syön joka päivä kutakuinkin. Tää oli kyllä kiva video tehdä. Toivottavasti tykkäsit katsoa tätä ja me nähdään tuttuun tapaa seuraavassa videossa. Heippa!